Olen Liisa Immonen ja työskentelen restaurointipuusepät Nuutissa pääosin pintakäsittelytehtävissä. Olen valmistunut osaosta Kaukovainion yksiköstä Pikisaaresta restaurointialan artesaaniksi vuonna 2018. Hain osaon opiskelemaan sen jälkeen, kun olin valmistunut maalariksi Torniosta vuonna 2012 ja työskennellyt useammassa rautakaupassa. Vaikka pidin rautakaupassa työskentelystä, niin silti minulla oli palo pintakäsittelytöiden pariin. Ajattelin, että restaurointialan opiskelu tarjoaisi minulle uutta tietoa ja laajentaisi osaamistani, jotta alalle työllistyminen olisi helpompaa. Osaossa opiskelu oli monipuolista ja pystyin kohdistamaan opiskelujani mielenkiintojeni mukaisesti. Opiskelu oli myös joustavaa ja pystyin jatkamaan samalla töitäni rautakaupassa. Valmistumisen jälkeen olen työskennellyt yhtäjaksoisesti nykyisessä työpaikassani. Opiskeluaikana suoritin yhden työssäoppimisjakson nykyisessä työpaikassani ja valmistumisen jälkeen minua pyydettiin yritykseen töihin. Työn ohessa olen suorittanut osaossa restaurointikisällin ammattitutkinnon. Ryhdyin alumniksi, koska toivoisin, että osaoon hakeutuisi jatkossakin opiskelemaan restaurointialasta kiinnostuneita ja opetus säilyisi myös tulevaisuudessa. Restaurointiala kaipaa osaajia. Osao. Kaikki on mahdollista.